ja kallio ovat ylimpänä ensimmäisenä ja toisena, joten jonkinlaisena ennakkosuosikkeena voisi olla mitään. Mutta tänä vuonna olen huomannut huimaa parannusta niin Turun kuin Tampereenkin joukkueessa, joten... Esimpäin kun Turun jammeri lähtee kattausvirheestä, kiitos esimerkistä, istumaan omaan puolen minuutin otettiin tästä rangaistusta. Patik tarkoittaa siis. Mutta siellä täysin lukuisina kentällä juuri sillä tavalla me heitä mieluiten katselemmekin. Kuulin tuossa turnausta edeltävällä viikolla puhetta, että Helsinki Rotterdamilla on sellainen jahteen laitoksi, että ihmisiltä lähtee taju. Mitä toivoa, ettei sen tulisi? Haluatko Santa Pekka? Ei minä ole. Noin ihan vaikuttaa siinä. Sait sellaisen niin ikään kuin action-kuvan. Tosi kivasti meni Metsolta oli ensiapupakkaus ja kierrätysmateriaalista valmistua. Niin se on täysin mahdollista. Muistakaa vielä äänestää meitä, jos se käy. Se ei kyllä itse asiassa ole enää mahdollista. Näin minäkin olen ymmärtänyt. No niin, katsokaa mitä täällä tapahtuu. Täällä tapahtuu sellaista, että Super Maria Helsinki Rollerderbyn joukkueesta on napannut Lee Jammerin statuksen. Oho, aika komea sisäpiirin piruetti siinä tapahtui. Nyt näemme taas Turun jammerin lähtevän istumaan rangaistusta. Se tulee myös kattauksesta. Ja puoli minuuttia on taas Helsingillä aikaa siellä Raivon toimesta nyt niitä pisteitä kehkailla. Harmillinen, tosi harmillinen tilanne. Kyllä nuo kattausjäädöt ovat yleisiä, mutta myös melkein usein myös se turhin rankaistus, mitä on. Ja juuri kun pääsin tästä puhumasta, niin Helsingin Rollerderbyn jammerikin syyllistyi kyseeseen. Raido oli maassa, katsoi tuomariin. Tuomari ei tietysti anna vihjettä siitä, että onko sieltä rangaistus tulossa vai ei. Raido päätteli pieleen ja nousi pystyyn radalla jatkamaan matkaa. Ja Kadin rangaistus rapsahti saman tien. Radan ulkopuolella ja hän siinä katsoi tuomarin. Siellä molemmat seinät pitelevät jammeria tiukasti takana, mutta näyttäisi siltä, että Helsingin raivo sieltä ensimmäisenä pakasta pääsi ja ansaitsi joukkojen viikamme statuksen tässä 11. jalossa. Mä väitin perään sieltä myös Miapa selvittää tiensä pakan lävitse. Erätauolle kohti seuraavaa puoliaikaa. Sillä on varmasti tärkeä psykologinenkin merkitys, että tuota pisteeroa saadaan tässä kohdin juuri kutistettua mahdollisimman pieneksi. Sitten mennään punkkariin vetämään pienet ryhmähallit ja puheet ja kengähdystauot ja siripirit ja paskut ja mitä liian siellä kukin nauttiikaan. Ja sitten tullaan uusi voimin pelaamaan sen ratkaisevan toinen erä. Eväistä puheen ollen. Täytyy kyllä kiittää Pappaleen Varmasti on mielessä se,
iltapäivän pelien jälkeen sitten siirrytään sinne Tampereen keskustan tuntemaan miksei baariin tanssimaan ja pitämään hauskaa niin kavereiden kuin joukkueidenkin kanssa. Tuomareillekin tuttua no pass, no penalty -merkkiä, mutta tuomari oli eri mieltä ja hän sai kadin rangaistuksen. Tampere vielä hetken aikaa ainakin nollilla, ennen kuin ehtinyt tässä ajassa on tavallaan pistä silmissä.
kaksi vastaan neljä asetelmassa on tulossa todella kohtalaisella. Pelaaja kaveri paikassa, joka sitten nopeasti jää.
saada muutama ylimääräinen pistä siellä, jotta erä tavalla olisi parempi. 5 pistettä tällä kierroksella. Tausataan Tampereen kirjalle. Paitsi että
Kuteks ei ihan tainnutkaan päästä, vaan häntä kierrätetään paka taakse ja hän joutuu aloittamaan pistekierroksen. Anteeksi, ensimmäinen kierroksen alussa. Mutta Kymmi saa 4 pistettä jokaisesta ohitetusta blokkeerista ja yhden kierroksella ohitetusta sukusta. Helsinki rikkoo saman 10 pisteen rajan.
koskaan on vielä paljon mahdollisuus kerätä pisteitä itselleen. Thank you.
onneksi olkoon ihan jokaiselle. Aika monen lainahti. Nyt ilmeisesti alkaa Tampereen Areenalla järjestetty bileet olemaan jo ohitse, mutta illan bileet eivät todellakaan ole ohitse, vaan tästä suihkun ja ruuan ja vaikka minkä kautta siirrymme sitten bilettämään ravintolamikseihin. Näemme siellä. Kiitos Tampereen.